ensi kesänä ei oteta silleen, että istutaan teillä joka päivä. Mennään vaan vittu sit kun sattuu masala ja kaikki mennään vaan vitreskiin vittu uimaan ja tekee semmosia kesäjuttuja. Ei niinku alkukesässä, mutta just silloin se on vaan vähän harmi, kun mä oon just siihen aikaan kesästä niin mökillä. Nykyään mä ollaan käyty nyt joka päivä vitreskillä uimassa. Ihan vitu hauskaa. Eilen tuli joku ihan vitu lujaa meillä. Mä istuttiin katolle, sanoin syy katolle ei saa olla. Sitten mä menin sinne katolle vaan pomppiin vittu. Mä huusin, oi eikö täällä katolla saa olla? Ja muut huutaa sieltä, katolla ei saa olla. Tai kopeana. Sitten se Ykä enää ei kiinnostanut vittua, tai sit sinne tuli avari, niin